tässä vielä yksi esitys tästä käännösjärjestelmästä. Vähän semmoista niin kuin käytännön tietoa, miten sitä käytetään ja mitä hyötyä siitä on. Eli mikä tämä MTTIC on. Ja sitten myöskin tämä meidän toinen toimiala, meidän yksikössä, eli avoimen datan portaali. Mikä se on ihan lyhyesti sanottuna. Mä tässä nyt vähän sitten hypin myöskin jotain kalvoja siltä osin, kun ne on tullut jo esille täällä aikaisemmin, että ettei tule liikaa toistoa. Tässä vielä haluan selventää vaan sitä, että mikä on tämä MTTIC ja sitten tämän CEF Automated Translation, mikä on niiden ero, siis tämä CEF-käännösalusta ja sitten tämä MTTIC-järjestelmä, onko niissä eroa vai onko ne sama? No se tilanne on se, että tämä CEF on rahoitusohjelma, jolla tuetaan tätä konekäännösratkaisua, mutta se on paljon laajempi asia kuin pelkkä konekäännösratkaisu, vaan se on kokonainen alusta, johon sisältyy kielivarojen kerääminen ja taltiointi ja säilyttäminen sillä lailla turvallisesti ja suojattuna silloin, kun ne eivät ole julkisia, että siihen sisältyy sekä niin kuin julkisen tai avoimen lisäksi myös tällaisen suljetun tiedon käsittely ja säilyttäminen. Ja tämä MTTIC on taas järjestelmä, joka on tällä hetkellä toiminnassa oleva konekäännösjärjestelmä, josta lähdetään liikkeelle. Eli se on se lähtöpiste. Se tulee laajenemaan ne toiminnot siinä ja siihen tulee näitä muita osioita mukaan, mutta MTTIC on se järjestelmä, josta tosiaan lähdetään liikkeelle. Ja sitten tällä hetkellä ne on suunnilleen yksi ja sama asia, mutta myöhemmin kun tätä rakennetaan ja laajennetaan, niin tämä CEF, eli tämä verkkojen Eurooppa-käännösalusta, niin se tulee olemaan paljon enemmän kuin pelkästään tämä konekäännösjärjestelmä. Ja siinä on tällainen visio tällä CEF-käännösalustalla, että käyttäjät voisivat käyttää minkä tahansa EU-maan julkisia verkkopalveluja omasta asuinpaikastaan käsin ja omalla kielellä. Ja tässä on nyt tullut esillekin se, että milloin konekääntäminen voi olla hyödyllistä tällaisessa käyttötilanteessa, eli kun halutaan ottaa selkoa jostain vieraskielistä asiakirjasta, että mitä siinä sanotaan, mistä aiheesta siinä on. Pitää reagoida johonkin pyyntöön tai johonkin valitukseen, ainakin sen verran, että tiedetään, että mitä toimenpiteitä se edellyttää. Vai esimerkiksi jo sekin, että joku pyyntö tai valitus on aiheeton tai että se on tällaista spämmiä, roskapostia, niin jo senkin selville saaminen on hyödyllistä, jos se tulee täysin sellaisella kielellä, josta ei sanaakaan ymmärrä. Ja sitten verkkosivustojen monikielistäminen, kääntäminen, siitä voi olla hyötyä. Ja myöskin kun analysoidaan suuria tekstiaineistoja, eli tällainen analytiikka, eli kone analysoi tekstiä, niin silloin kääntämisestä on hyötyä ja sitä on kokeiltu myös siinä tällaisessa monikielisessä tietoanalyysissä. Tässä on oikeastaan vain graafisessa muodossa sama asia. Tämä MTTIC-konekäännin on siis julkishallinnon, EU-alueen julkishallinnon vapaasti käytettävissä, ja se on ollut tuotantokäytössä vuodesta 2013 alkaen. Se kattaa kaikki EU:n 24 virallista kieltä, eli sieltä löytyy kääntimet, mutta se tosin kyllä toimii niin, että ne menee useimmiten englannin kautta. Eli siellä on otettu sellainen käytännöllinen ratkaisu, että siellä on kääntimet kieleltä X englantiin ja englannista kieleen X.
tällaiset yhdistelmät. Ja sitten jos halutaan mennä esimerkiksi Suomesta kreikan kieleen, niin se menee englannin kielen kautta. Siis käännetään Suomi englanti ja sitten englanti kreikka. No nyt sitten esimerkiksi Suomi-Ruotsi olisi ehkä, sitä olisi hyvä kokeilla ainakin sillä lailla, että olisi olemassa suora käännösmahdollisuus Suomesta Ruotsiin, koska on niin paljon aineistoja olemassa Suomessa, tällaista dataa on paljon, mitä on siis käännetty, korkealaatuisia ihmiskäännöksiä Suomesta Ruotsiin. Tätä ei ole vielä toteutettu, mutta tällaista voisi kokeilla myöskin tässä MTTC:ssä. Että siellä on tehty joitakin kielipareja, on tehty suoraan myöskin niin, että ne ei mene englannin kautta. Että Espanja ja Portugali on tyypillinen hyvin edullista tehdä, koska ne on samankaltaisia kieliä, sukulaiskieliä, niin sellainen suora käännin on tehty. Muutenkin samaan kieliperheeseen kuuluvat kielet, niin Ranska, Espanja esimerkiksi, niin on tehty myöskin suoraan tällainen yhteys, koska siinä päästään paljon paljon parempaan tulokseen kuin jos mentäisiin englannin kielen kautta. Tämä Mooses-järjestelmä, johon MTTC perustuu, on tällainen avoin, eli open source-järjestelmä, ja sitä on tuettu useilla EU-projektilla, niin kuin Euromatrix ja Mooses Core. Ja DGT on itse kehittänyt, siis tämän Mooses-alustan pohjalle kehittänyt itse tämän MTTC-järjestelmän. Siellä voidaan monenmuotoisia asiakirjoja kääntää sillä MTTC:llä. Ja siellä on sitten sellainen tehty sellainen suuntaan antava laatuluokitus myös näille kielipareille. Eli käyttäjä tietää suunnilleen, minkälaista laatua voi odottaa siltä järjestelmältä millekin kieliparille. Tärkeä ominaisuus siinä käyttäjien kannalta on tämä tietoturva. Eli tämän MTTC:n tietokoneet, ne palvelimet, joissa se pyörii, ne sijaitsee komission datakeskuksessa. Ja sitten käyttäjä tunnistetaan tällaisen turvallisen autentisointijärjestelmän avulla. Ja tietojen siirrossa käytetään S-testaa tai suojattua internet HTTPS-yhteyttä. Eli tässä tulee se vaan esille, että monesti niin julkisyhteisöissä ja niin kuin muillakin käyttäjillä se tietoturva on tärkeää, kun käännetään konekäännöksellä asiakirjoja, niin voiko siihen luottaa, että siellä joskus käännetään hyvinkin luottamuksellisia tekstejä, niin tähän MTTC:hen voi luottaa tällä perusteella, kun toisaalta jos kääntää vaikka Google Translateilla tekstiä, niin silloin siihen pitää suhtautua ikään kuin julkaisisi sen tekstin, jonka sinne lähettää. Meillä on esimerkiksi komission sisällä kielletty käyttämästä Google Translatea muuhun kuin julkisten tekstien kääntämiseen. Juuri sen takia, että siinä ei ole takeita sitä tietoturvasta. Se menee se teksti ainakin Googlen käyttöön ja kukaan ei tiedä, mihin muuhun käyttöön se menee. Ja tältä näyttää se MTTC:n käyttöliittymä. Tämä on nyt siis se käyttöliittymä sille ihmiskäyttäjälle. Sitähän voi käyttää myös niin kuin kone tällaisen sovellusliittymän kautta. Tälle se näyttää ihmiselle, ihmiskäyttäjälle. Ja siellä on nämä eri väriset kulta, hopea ja pronssimitalit, jotka sitten kertoo sen laatutason tälle kolmiportaisella asteikolla, eli se, missä on tämmöinen kultamitalli, eli esimerkiksi englanti, espanja, kun siinä näkyy tuo lähdekieli, siinä on nyt valittu englanti, niin Espanjan kohdalla on kultamitalli, tarkoittaa sitä, että sieltä voi odottaa kohtalaisen hyvää laatua. Kun sitten taas englanti, Suomi, niin siellä on vain pronssimitalli, eli sieltä kuuluu sitten siihen alimpaan laatukategoriaan, eli tälle itsekriittisesti osoitetaan
kolmiportaisella asteikolla, mikä on se odotettava konekäännöksen laatutaso. MT ja TC alun perin saivat käyttää, ensin se oli komission sisäisessä koekäytössä, sitten vuonna 2013 se tuli kaikkiin Euroopan unionin toimielinten käyttöön, ja nyt tällä hetkellä se on sitten, sitä saa käyttää myös verkkopalvelut, joita EU ylläpitää tai rahoittaa, ja sitten EU- ja ETA-maiden julkishallinto. Ja meillä on tässä CEF-ohjelmassa on mukana liitännäismaina Norja ja Islanti. Ja sen takia on tätä MTTC-järjestelmääkin on kehitetty. Siitä on jo tehty norjalainen versio. Siellä on lisäongelmana Norjassa on se, että itse asiassa siellä puhutaan kahta eri kieltä, nynorskia ja bokmålia. Se on tehty tämän bokmål-variantin mukaiseksi, eli kehitetty tukemaan sitä bokmålia tällä hetkellä. Ja tämä tosiaan MTTC, kun se perustuu tähän Mooses-ratkaisuun, joka on siis tällainen tilastollinen järjestelmä, eli datalähtöinen, data-driven, niin kuin tuli täällä tuossa Jörg Tiedemannin esityksessä, eli se perustuu datalle, eli se oppii käännöksistä. Ja ne käännökset, joiden perusteella se on siis oppinut kääntämään, on nämä Euroopan komission käytössä olevat käännökset. Ja siellä on sitten kaikki ne tekstit, mitä siellä EU-kääntäjät kääntävät, niin kaikki ne on käytettävissä tämän järjestelmän kehittämiseen. Eli kaikki sieltä 50-luvulta asti periaatteessa, mitä sieltä lähtien on käännetty, niin on siellä jossain muodossa käytettävissä. Ja se volyymi on tällä hetkellä se on aika suuri, eli siellä kohta paukkuu miljardin virkkeen raja puhki, eli siellä on 940 miljoonaa segmenttiä, mikä lähinnä tarkoittaa siis virkettä. Tässä on siis kaikki kielet, kaikki 24 kieltä tässä luvussa. Kasvunopeus on 2,6 miljoonaa uutta segmenttiä tai virkettä kuukaudessa. Ja tosin siellä sitten eri EU-kielet on vähän eri asemassa, että englanninkielistä sisältöä siellä on kaikkein eniten, ja sitten iirinkielistä sisältöä on kaikkein vähiten, ja kroatiankielistä myöskin ymmärrettävistä syistä vähiten, koska Kroatia on vasta viimeksi liittynyt EU:n jäseneksi. Siellä on se tyylilaji on niin sanotusti EU-tekstejä, mutta siellä on hyvin monenlaisia tekstejä. Siellä ei ole pelkästään lainsäädäntöä. Siellä on paljon enemmänkin kuin se, mitä EU:n virallisessa lehdessä julkaistaan. Sieltä löytyy kaikki esimerkiksi EU-bookshopissa, EU:n tässä online-kirjakaupassa olevat teokset on myöskin siellä käännösmuisteissa. Ja sitten siellä on kaikenlaisia tiedotteita, esitteitä, kansalaisille tarkoitettuja aineistoja. Ja niin kuin oli puhetta, tämä järjestelmä on maksuton ja ainakaan vielä rajat ei ole tulleet vastaan. Että jossain vaiheessa tietysti se suorituskykyraja tulee vastaan, jos käyttöä tulee liian paljon. Siitä ei ole vielä tullut ongelmaa, vaikka siellä on ollut hyvin suuria käyttäjämääriä. Tällä hetkellä suurimmat päivävolyymit on olleet 300 000 sivua päivässä ja se järjestelmä on vielä sen kestänyt. Tässä on nyt sitten, miten käytännössä voi liittyä käyttäjäksi, eli pitää ensin hankkia ekastunnukset. Tuossa on se osoite, mistä saa tämän ekaskäyttäjätunnuksen, koska sillä kirjaudutaan sisään siihen järjestelmään. Ja sitten lähetetään sähköposti tällaiseen osoitteeseen, niin siellä käyttäjätili sitten aktivoidaan. Ja MTTC on liitetty jo parikymmentä verkkopalvelua, ja tässä on vain muutama niistä, esimerkiksi sisämarkkinoiden tietojärjestelmä. Mutta sitten tässä on näitä tulevia käyttökohteita, eli Euroopan digitaalikirjasto,
avoimen datan portaali ja sitten esimerkiksi tämä ODR, joka on sitten tällainen verkkokaupan kuluttajariitojen ratkaisujärjestelmä, joka juuri ihan äskettäin on tullut käyttöön, niin siihen aiotaan myös soveltaa tätä. Nämä edut, hyödyt on oikeastaan tulleet jo esille, mutta että tämä CEF-AT nyt näillä kieliaineistojen kokoamisella pyrkisi parantamaan konekäännösten laatua ja sitä sovitetaan eri käyttöaloille, eli räätälöidään sitä eri käyttöalueille. Ja tämä on tullut oikeastaan jo esille. Nyt mä haluan vielä vaan tuoda esille nämä avoimen datan portaalit, eli on kaksi avoimen datan portaalia. Ensinnäkin Euroopan avoimen datan portaali, europeandataportal.eu, joka on siis EU:n jäsenvaltioiden avoimen datan tällainen yhden pysähdyksen paikka, eli tuolta sellainen, että yhdestä pisteestä pääsee kaikkien jäsenvaltioiden avoimen datan lähteisiin. Ja sitten on tämä toinen, joka on EU:n toimielinten avoimen datan lähde. Ja tässä nyt on sitten tämä uudempi näistä, eli tämä jäsenvaltioiden avoimen datan portaali. Ja se on ollut viime vuoden marraskuusta lähtien käytössä, se on tällainen beta-versio vielä. Ja tässä nyt on yksi esimerkki tästä, mitä sieltä löytyy, ja otin tämän sen takia esimerkiksi, koska tältä sivulta löytyy Espanjan Baskimaan julkishallinnon käännösmuistit. Tämä on itse asiassa tämä englanninkielinen teksti, tässä on konekäännös alkuperäisestä espanjankielisestä. Tämä on sitten Euroopan unionin toimielinten avoimen datan portaali. Tämä on siis se toinen avoimen datan portaali. Tämä on ollut jo pitempään käytössä ja tämä on ehditty sitten jo suomeksikin kääntää tämä käyttöliittymä. Ja jos katsotaan, tuossa on tuo top-lista, että mitkä on kaikkein suosituimpia näitä aineistoja siellä, niin tulee tämä DGT:n käännösmuistit, eli EU:n komission käännösmuistit on kaikkein eniten käytetty. Sitä on 13 000 kertaa käyty katsomassa. Eli tämä on sen takia kieliaineistojen käyttöön saattamiseksi ollut hyvin toimiva ratkaisu. Että sieltä on paljon saatu sitä. Eli sen takia nämä avoimen datan portaalit on tärkeitä just tämän kieliaineistojen julkaisuun silloin, kun se kieliaineisto on avointa dataa. Ja niitä pyritään harmonisoimaan sitä kuvausdataa, sitä, eli metadataa, niin kuin on tullut tuossa aikaisemmin esille, niin se on tärkeää sen tiedon löytymisen kannalta, olisi, että se kuvausdata olisi jossain tietyssä määrämuodossa. Ja tässä oli tämä esitys. Sitten siirrytään seuraavaan paneeliin. Ei vielä paneeliin, vaan nyt vuorossa on sitten Richard Skalnins, joka puhuu aineesta kääntämisen tulevaisuus.